Ja seuraavaksi olisi Tuula Sipilä. Tuulalta on ilmestynyt runoteos nimeltä Vakuumi. Ja tässä on kiinnostava teema, joka on jossa yhdistyvät meteorologia ja lapsen ja vanhemman suhde ja siihen liittyvät kokemukset. Ja tästä on Runograffi-sivustolla kirjoitettu, että vaikka teoksen filtteri tai sana-aines on tieteellisen puolesta ja biologian tunneilta tuttua, tunteet tulevat sen kautta hyvin esiin. Sipilä kuvaa rakkauden erään repivän muodon kauniisti. Lapsi on kirjassa myrsky, joka ravistelee eikä unohdu. Äidin ja pojan erottamattomuudesta huolimatta ihmissuhteen kuvaus perustuu kasvulle, kahdelle maailmalle ja sen ilmakehälle vierekkäin. Haluatko täydentää tätä vielä? Kiitos. Joo, mä sanoisin, että kaiken tuon lisäksi kyse on aika paljon myös niin kuin nimeämisen vaikeudesta tai siitä, että minkälaisia kokemuksia, tuntemuksia, aistimuksia meillä on ja onko niitä, jos niitä ei uskalleta nimetä. Ja siinä se yhdistyy niin kuin muistamisen vaikeuteen ja oikeastaan tämä äiti ja poika suhde voi kääntyä myös sellaiseksi, että siinä lopussa ehkä miettii, että onko sellaista ollutkaan. Mä luen tästä, kirjassa on siis 5 osaa ja luen siitä viimeisestä 5. osasta muutaman runon. Tahtoisin avartua, raivata surut, kertoa toisillaan luvut, pitää mielessä merkkijonot. Tahtoisin pienen yhteisen nimittäjän, erisnimen tai yksilön, häikäistyä kiistattoman edessä. Aika on kulunut siivillä ja hän tekee jo lähtöä. Aurinko pysähtyy yllemme odottamaan ja päivä on kohti suora. Ei malta pysyä aloillaan. Kerran hän leimahti maailmaan. Huoleton supernova. Nyt raajat ohenevat kuin hiiltyneet tulitikut. Kaikki ihmisen alkuaineet, happea, vetyä ja hiiltä. Tietenkin on mentävä, vaikka hän on jo myöhässä, kirjoittaa hyvästä ja suuraakkosin. Niistä hänet muistetaan, hakkaa epigrammia graniittiin. Meidän aikakäsityksemme eroavat on myönnettävä. Hän on vielä keskeneräinen ja hauraista palasista koottu. Tietenkin hän on ihmelapsi, syytön osapuoli. Jouluvalot joutuivat, loistivat pienen loputtoman hetken. Armas aika tuli ja meni. Hän ei ollut vakituinen täällä, mutta säätilat toistuivat. Kuinka pilvet vaelsivat hänen kasvojensa halki. Niiden levottomat asennot ja ääripäät. Taivas hohti pelkkää yläpilveä ja tajunnassa salamoi. Kun me palaamme maan katveeseen, nikamat kumahtelevat. Niin kuin sielunmessussa vokaalit ja diskantti päittemme yllä, kaikki aukean elämän äänteet. Kiipeilemme muistin seinämiä,
taivaalla flamingon punainen kuu, sen joet ja jänteet. Kun hän maatuu, satunnainen persoona, polvet soivat tuoretta ponnistusvoimaa. Kiitos. Kiitos, Tuula. Ja mainittakoon, että Tuula on myös pitänyt muun muassa visuaalisen runouden näyttelyitä ja olet ollut aktiivinen runousyhdistys Nihil Interitissä ja aikaisemmin sinulta on ilmestynyt esikoiskokoelma Biopsia. Näin, joo, mutta näissäkin oli sitä visuaalisuutta kovasti näissä runoissa. Joo, kiitos. Ja